Olla. Oletteko kuulleet tätä tarinaa? Se kertoo sankarihahmosta nimeltä Macho Fantastico. Mies, joka on mysteeri. Mies, joka on legenda. Mies, jota naiset ja lapset ihannoivat. Mies, jota muut miehet pelkäävät. Hänen polkujaan eivät muut voi kulkea. Hänen syntyperäänsä ei tiedä kukaan. Hänen vaurautensa on mittaamaton. Ja tämä tarina kertoo juuri hänestä. Hyvät ystävät, se mitä te tulette nyt kuulemaan on jotain ikimuistoista. Sukupolvelta toiselle kulkeutunutta kansanperinnettä. Pitäkää sitä suuressa arvossa ja antakaa koko maailman kuulla tämä uskomaton tarina.